Mä yritän puhua niin, että tässä lopussa on aikaa kaikenlaisille kysymyksille, mutta jos on jotain tähän kysymykseen siihen liittyen, mitä mä sanon, niin keskeyttäkää vaan koska tahansa. Kun katsotaan maailmankaikkeutta, niin se melkein kaikki meidän tieto siitä, mitä on aurinkokunnan ulkopuolella, perustuu valoon. Et maapallolle ja aurinkokuntaan tulee jonkin verran sähköisesti varattuja hiukkasia, ja aurinkokunnassa on mitattu tämmöisiä neutriinoiksi kutsuttuja hiukkasia, jotka on syntynyt muualla galaksissa. Mutta melkein kaikki havainnot perustuu siihen, että me katsotaan taivaalle ja katsotaan, minkälaista valoa sieltä tulee. Mutta se aine, joka lähettää valoa, on kuitenkin vain pieni murto-osa siitä, mitä maailmankaikkeudessa on. Että jos me ajatellaan, katsotaan taivaalle, me nähdään tähtiä, jos katsoo oikeaan kohtaan, niin näkee Andromedan galaksin. Jos katsoo kaukoputkella, niin näkee muita galakseja. Mutta kaikki se aine, mikä lähettää valoa taivaalla, on alle 1% maailmankaikkeuden energiatiheydestä. Ja sitten on se 4%, mitä mä kutsun nimellä tässä muu tavallinen aine, tarkoittaa siis ainetta, joka koostuu samoista ainesosusta kuin me ja planeetat ja tähdet, eli koostuu atomiytimistä ja elektroneista. Ja tämä muu tavallinen aine on sitten tuollaista esimerkiksi tähtien välistä kaasua tai galaksien välistä kaasua. Ja suurin osa aineista on sitä, että nämä prosessi, joka muodostaa esimerkiksi tähtiä ja planeettoja, on hyvin tehoton. Että suurin osa aineista jää tämmöiseksi kaasuksi. Ja sitten jos se kaasu, tietysti, ja minkä takia tähdet näkyy, on sen takia, että niissä on ydinreaktioita, joten ne synnyttää valoa. Ja muut aineet, että niissä syntyy jotain muita reaktioita, niissä tulee jotain säteilyä. Mutta suurin osa aineista on sellaista, että sitä ei nähdä. Sitä ei näe paljon silmin. Mutta vaikka kasaisi kaiken sen aineen, mikä koostuu tavallisesta aineesta, mitä me vaan jostain syystä ei nähdä, mutta joka kuitenkin periaatteessa on siellä, ehkä se on hyvin harvaa kaasua, hyvin kylmää, niin että me ei nähdä sitä, niin tämä on kuitenkin kokonaisuudessaan vain 5% siitä, mitä maailmankaikkeudessa on. 70% on mahdollisesti niin sanottua pimeää energiaa, josta mulla ei ole mitään muuta sanottavaa kuin, että sellaista mahdollisesti on olemassa, ja se on eri asia kuin tämä pimeä aine, mistä mä puhun tänään. Mutta suunnilleen 25% tästä maailmankaikkeuden energiatiheydestä on sanottua pimeää ainetta. Ja pimeä herättää monia erilaisia mielikuvia, joista yksi on ehkä se, että yksi ehkä voimakkain on se, että ei näe, että ei pysty näkemään, että ei pysty havaitsemaan. Ja pimeä aine kuulostaa siltä, niin kuin se verhoaisi jotain taakse. Mutta kysymys ei kuitenkaan ole siitä, vaan ainoastaan siitä, että tämä aine on näkymätöntä. Eli kun me katsotaan taivaalle, niin me ei pystytä sitä valon avulla havaitsemaan. Ja tämä johtuu siitä, että pimeä aine vuorovaikuttaa heikosti valon kanssa. Se ei lähetä valoa, toisin kuin tähdet, se ei myöskään absorboi valoa, toisin kuin jotkut kaasupilvet. Joskus nimittäin tavallisen aineen läsnäolo voi havaita siitä, että taustalla on jotain valonlähteitä ja sitten huomaa, että siinä on joku este tiellä, mutta pimeä aine ei tee näin, että valo menee sen läpi siitä välittämättä. Ja luultavasti tämä pimeä aine vuorovaikuttaa heikosti myös itsensä kanssa. Ja myös tavallisen aineen kanssa, että tätä pimeätä ainetta on suurin osa maailmankaikkeuden aineesta on pimeätä ainetta, ja sitä on tässäkin huoneessa meidän kehojen sisällä just nyt, mutta me ei tunneta sitä. Ja sitten, eli 80% suunnilleen maailmankaikkeuden aineesta on sellaista, mitä ei voi nähdä ja mitä ei voi koskea. Ja se, mitä me ollaan totuttu pitämään aineina, mikä meidän mielestä tuntuu siltä, että tästä maailmankaikkeus koostuu, niin se on vain murto-osa. Ja tässä se, että minkä takia tämä pimeä aine sitten ei, että ensi alkuun voi tuntua mystiseltä tai kummalliselta tämmöinen ajatus aineesta, että jota ei voi koskettaa, jota ei voi nähdä, vaan onko se ainetta ollenkaan, sopii sille tämä sana aine. Mutta hiukkasfysiikan kannalta, tai yleensä fysiikan kannalta, niin tämä on hyvin luontevaa, itse asiassa hyvin yksinkertaista. Että pimeä aine luultavasti koostuu jostain hiukkasista, toistaiseksi tuntemattomia tismalle, mitä ne on, joilla ei ole sähkövarausta. Et se, että me näkee tämän pöydän, niin se perustuu siihen, että lampusta tulee valoa, joka sitten valo törmää tämän pöydän näissä pöydän molekyylien uloimpien näiden elektronikuorien elektronien sähkövaraukseen, sitten kimpoaa siitä ja tulee silmään, niin törmää silmässä olevien näkösolujen elektroneihin.
Ja jos tässä pöydässä ei ole sähkövarausta, niin valo menisi siitä suoraan läpi, joten me ei nähtäisi sitä. Ja vastaavasti se, minkä takia käsi ei mene pöydästä läpi, on se, että tämän käden, tämän ihon uloimpien molekyylien elektronikuoret, niiden elektronikuorien tämä sähkövaraus hylkii tässä pöydässä olevan elektronin sähkövarausta. Tiedätte, samanmerkkiset varaukset hylkii toisiaan. Ja sitä enemmän, mitä lähempänä on, minkä voi helposti todeta, että jos yrittää painaa kättää lähemmäs ja lähemmäs pöytään, niin se voima on yhä isompi ja isompi. Mutta jos tässä pöydässä ei ole sähkövarauksia, niin meidän käsi menisi siitä läpi. Ja niinpä, jos jotain hiukkasia, joilla ei ole sähkövarausta, niin niitä ei nähdä ja niitä ei voi koskea. Se arkikäsitys siitä, mikä on niin kuin kummallista, ja fysiikan käsitys siitä on erilaiset, että tämä tavallinen aine on hyvin omituista ja monimutkaista. Jos ajattelee, että tavallinen aine koostuu, että meillä on protoneita ja neutroneita, jotka on yhdistyneet atomiytimiksi. Nämä atomiytimet on elektronien kanssa yhdistyneet atomeiksi, ja sitten näistä voi rakentua, näin voi yhdistyä molekyyliiksi, ja niistä voi rakentua verrattoman paljon erilaisia asioita maapallolla, tämmöistä hyvin yksinkertaisista lähtökohdista, että on vain kolme erilaista hiukkasta, mitä yhdistellään jollain tapaa. Ja tätä sähköisesti varatut ainesosat sitten koskettaa toisiaan, vuorovaikuttaa toisten kanssa, se vuorovaikuttaa valon kanssa, ja ne yhtyy tiukasti, että ne muodostaa atomeita, muodostaa molekyylejä, molekyylit muodostaa soluja ja niin edelleen. Ja tämä tavallisen aineen käyttäytyminen on sitten monimutkaista. Kun taas tämä pimeä aine on hyvin yksinkertaista. Nämä pimeä aineen hiukkaset ei kosketa tavallisen aineen hiukkasia eikä toisiaan, ja ne vaan liikkuu gravitaation vaikutuksesta ympäriinsä. Et fysiikan kannalta tässä pimeässä aineessa ei ole mitään kummallista, sen sijaan tämä tavallinen aine on hyvin vaikeasti ymmärrettävä. Tai paljon vaikeasti ymmärrettävän pää. Nyt voi kysyä, mistä me tiedetään, että tämmöistä pimeitä aineita on ylipäänsä olemassa, jos sitä kertaa ei voi nähdä, jos sitä ei voi tuntea. Niin, koska valtaosa maailmankaikkeuden aineista on pimeitä ainetta, niin se hallitsee ja galaksien ja sitä isompien rakenteiden muodostumista maailmankaikkeudessa. Eli suurin osa täällä pimeällä aineella on massaa, ihan niin kuin tavallisella aineella, ja suurin osa maailmankaikkeuden massasta on pimeitä aineita. Ja itse asiassa, jos tavallisen aineen poistaisi, niin maailmankaikkeuden rakenne on suunnilleen samanlainen. En toi ihan oikein sanoa, että se tavallinen olisi pelkkä sivustakatsoja, koska siellä on 20% tästä, mutta sanotaan, että se on vähemmistöosakas maailmankaikkeuden tapahtumissa. Ja sitten voi kysyä, tällöin voi sitä tämmöisen kysymyksen, että, jos tätä pimeätä ainetta on 80%, niin kuitenkin me ollaan saatu tietää esimerkiksi, jos ajattelee planeettojen ratoja aurinkokunnassa, niin jo 1600-luvulla havaittiin, ja nyt on niin gravitaatioteoria myötä, että ne voi ymmärtää tämän auringon massan avulla suunnilleen, ja jos katsoo tarkemmin, niin pitää tuohon muiden planeettojen vaikutukset. Mutta suurin osa on pimeätä ainetta, niin miten tämä sitten toimii? Et miksi tätä pimeätä ainetta ei tarvinnut ottaa huomioon? Ja tämä liittyy siihen, että tämä pimeä aine hallitsee tätä massojen liikkeitä, on pääasiallinen gravitaation lähde, vaan isommassa mittakaavassa, pienemmässä mittakaavassa, niin kuin aurinkokunnassa, tämä pimeä aineen merkitys on hyvin vähäinen. Et aurinkokunnassa, jos katsotaan paljonko aurinkokunnassa luultavasti on tätä pimeätä ainetta, niin sitä on sen verran, että pitäisi olla miljoona kertaa enemmän, että se vaikuttaisi Pluton rataan semmoisella niin paljon, että sen pystyisi nykyisillä mittaustekniikoilla havaitsemaan. Että se pimeän aineen määrä aurinkokunnassa verrattuna näkyvän aineen määrään on aivan mitätön. Ja syynä tähän on se, että tämä näkyvä aine on kasautunut tämmöisiksi klimpeiksi, jotka on hyvin tiiviitä, niin kuin tähdiksi ja auringoksi ja toisaalta myös galaksiksi. Että galaksi on tämmöinen, että vaikka meistä tuntuu, että jos lähtee liikkeelle tämän aurinkokuntaan, niin täällä on hyvin tyhjää. Tai vielä jos menee aurinkokunnan ulkopuolelle, niin vieläkin tyhjempää, mutta se keskitiheys joka tapauksessa, mikä galaksissa on paljon paljon isompi kuin galaksien välisessä avaruudessa. Että meidän galaksin tiheys on noin miljoona kertaa tämän maailmankaikkeuden keskitiheys. Ja syynä tähän on se, että jos ajattelee, että miten galaksit ja miten tähdet
tällaiset on muodostunut, niin varhaisessa maailmankaikkeudessa, mä näytän tästä kohta muutaman elokuvan, mutta varhaisessa maailmankaikkeudessa on, aine on semmoista hyvin tasasta kaasua. Ja sitten siinä on tämmöisiä pieniä häiriöitä, että siinä on aloita, missä on vähän enemmän ainetta, ja toisia aloita, missä on vähän vähemmän ainetta. Sitten aloita, missä on enemmän ainetta, niin ne kerää sitä massaa puoleensa ja sitten romahtaa. Mutta tämä on mahdollista ainoastaan sen takia, että tämä näkyvä aine pystyy jäähtymään. Et jos ajattelee, että meillä on varhainen maailmankaikkeus, siellä on, jos meillä otetaan kuumaa kaasua, niin sitten se kaasun osaset liikuskelee näin, ja ne ei pääse menemään tiheämmiksi sen takia, että ne liikkuu tällä tavalla. Ja niiden pitää jäähtyä samalla tapaa, jos ajattelee vaikka planeettoja, että minkä takia planeetat ei putoa aurinkoon sen takia, että ne kiertää. Niillä on tämmöistä kiertoliikettä. Ja se, miten sitten alun perin muodostuu tähtiä, on sitten tässä kaasussa nämä atomit liittyy toisiinsa, muodostaa molekyylejä. Sitten nämä molekyylit pystyy jäähtymään, että ne pystyy muuttamaan vähän muotoa niin, että ne menettää energiaa. Ja sitten se kaasu jäähtyy ja sitten tiivistyy planeetoiksi ja tähdiksi. Ja täällä pimeällä aineella ei ole mitään tämmöisiä mahdollisuuksia, koska tämä pimeä aine, hiukkaset, ei muodosta mitään, ei ole mitään pimeitä atomeja, ei mitään tämmöisiä pimeitä molekyylejä. Joten se ei pysty muodostamaan tämmöisiä yhdisteitä, jotka sitten pystyisi jäähtymään. Ja sen takia tämä näkyvä aine kasautuu paljon tehokkaammin, että se näkyvä aine jäähtyy, sitten se klimppiytyy ja se pimeä aine pysyy tämmöisenä paljon hajanaisempana. Ja sen takia, kun tarkastellaan tämmöisiä paikkoja maailmankaikkeudessa, jotka on näiden klimppien lähellä, niin kuin me ollaan aurinkokunnassa, auringon lähellä ja maapallon lähellä, niin sen pimeä aineen merkitys siinä on mitata. Sitten jos katsotaan isoa mittakaavaa, katsotaan sitä, miten aine liikkuu keskimäärin, niin huomataan, että tuo pimeä aine on siinä tärkeä. Ensimmäistä kertaa tämä pimeä aine on melkein 100 vuotta vanha, tai jos siis mikään tämmöinen uusi ja yllättävä löytö. Ensimmäisen kerran vuonna 1922 hollantilainen tähtitieteilijä Jacobus Kapteen käytti sanaa pimeä aine, viitaten siihen, kun katsotaan meidän galaksissa tähtien liikkeitä, niin jotain sellaista ainetta, joka vaikuttaa ennen tähtien liikkeeseen, mutta mitä ei nähdä. Ja tällöin ajatuksena ei ollut siis noita eksoottisia hiukkasia tai jotain kummallista tarkoitti, vaan sitä, että katsotaan taivaalle, katsotaan, että tähdet liikkuu, sitten muun muassa, että on vaikuttaa, mikä vaikuttaa, niin me ei nähdä sitä. Ja sillä ajateltiin tietysti, että se on ensimmäinen ajatus, niin tietysti, että okei, että se on samalla tavallista ainetta, mutta se on niin himmeätä, että me ei vaan olla nähty sitä vielä teleskoopeilla. Ensimmäinen havainto pimeästä aineesta oli sitten hollantilaiselta Jan Oortilta, joka tutki sitä, miten tähdet liikkuu galaksissa. Ja Oort teki havaintoja siitä, että jos meillä on, se on täältä, meillä on galaksilevy näin, ja tutkitaan tähtiä, jotka liikkuu edestakas siinä. Et jos meillä on tähti tässä, niin se galaksin gravitaatio vetää sitä puoleensa näin, sitten se menee ohi, sitten se gravitaatio vetää toiseen suuntaan, sitten se menee näin, eli tähdet liikkuu tällä tavalla. Jotkut tähdet, osa tietysti kiertää, mutta osa menee tällä ylös alas. Ja sitten kun katsoo, että kuinka nopeasti ne tähdet menee ylös alas, niin siitä voi päätellä, että kuinka raskas tämä galaksin levy on, että paljonko siinä on massaa. Ja Jan Oort teki sitten tällaisia mittauksia, ja sitten se totesi, että nämä tähdet liikkuu nopeammin, kun jos katsoo näitä tähtien nopeuksia, niin se ei selity pelkästään sillä näkyvällä aineella, mikä tässä galaksissa on, vaan se levy on paljon raskaampi kuin mitä olettaa, että ne nopeudet on isompi. Tietysti mitä raskaampi tämä galaksin levy on, sitä nopeammin ne tähdet putoaa sitä kohdalla. Jan Oort ei ole kuitenkaan saanut kunniaa tästä pimeän aineen löytämisestä, sen takia, että se oli väärässä. Itse asiassa, kun näitä havaintoja tekee tarkemmin, niin huomaa, että nämä tähtien liikkeet ylös-alas suhteessa tähän galaksin tasoon selittyy kaikki tällä tavallisella aineella, mikä siellä näkyy. Mutta vuotta myöhemmin sveitsiläinen tähtitieteilijä Fritz Zwicky teki havaintoja ei siitä, miten tähdet liikkuu galaksissa, vaan siitä, miten galaksit liikkuu toistensa suhteen tämmöisessä galaksiryppäässä nimeltä koma. Et jos galaksi on tämmöinen, galaksi on eri muotoisia, mutta esimerkiksi tämmöinen kiekko, missä on tähtiä, niin galaksirypäs on sitten tämmöinen, missä on useampia galakseja, joten gravitaatiovoima pitää sitten niitä yhdessä. Vähän niin kuin aurinkokunta on tämmöinen kokonaisuus, missä on tähti tai useampia tähtiä ja planeettoja, jotka on sitoutunut yhteen painovoiman myötä. No niin galaksirypäiden rakenne tosiaan yleensä ei ollenkaan niin siisti kuin näissä aurinkokunnissa, että ne liikkeet on paljon monimutkaisempia. Ja Zwicky sitten tutki sitä, että miten nopeasti nämä galaksit liikkuu tässä galaksiryppäässä, ja idea on sama, että mitä enemmän massaa siellä on, niin sitä nopeammin ne liikkuu. Samat, jos ajattelee, että kuinka nopeasti maapallo kiertää auringon ympäri, niin jos auringon massa olisi isompi, niin maapallon kiertonopeus olisi suurempi.
Ja Zwicky päätteli tästä galaksien kiertonopeudesta, että sitä galaksien liikkeestä täällä Koma-galaksiryppäässä, että se, sitä ei mitenkään voi selittää pelkästään tämän näkyväaineen avulla, vaan tarvitaan jotain tämmöistä näkymätöntä ainetta, pimeää ainetta. Näitä Zwicky-havaintoja tai päätelmiä ei pitkään hyväksytty. Zwicky oli itse sitä mieltä, että se johtuu tähtitieteilijöiden keskinkertaisuudesta. Ja Zwicky oli edelläkävijä monissa asioissa. Me olimme yksi ensimmäisiä, joka käsitteli mustia aukkoja tämmöisinä todellisina kappaleina, että maailmankaikkeudessa voisi olla, eikä pelkkinä tämmöisinä teoreettisina kuriositeetteina. Mutta täytyy tähtitieteilijöiden puolustukseksi, olkoonkin, että tähtitieteilijöiden yhteys oli väärässä tässä, mutta niiden puolesta täytyy sanoa se, että nämä havaintojen tulkinta ei ole mitenkään ihan ilmeistä. Ja lopulta sitten hyväksyttiin tämä, että tätä pimeätä ainetta tarvitaan 70-luvulla ja 80-luvun alussa, jolloin palattiin galakseihin ja mitattiin sitten ei ainoastaan meidän galaksista, vaan monista muistakin galaksista, sitä miten tähdet liikkuu. Ja tällä kertaa ei niin kuin ylös alas tässä tasossa, vaan miten ne kiertää tässä galaksin levyssä. Tässä on galaksi M81. Ja jos ajattelee, että tämä olisi tällainen, että ajattelee, miten galaksit kiertää tässä tasossa. Ja jos ajattelee, että se massa olisi jakautunut siten, että se massan määrä riippuu vain tästä etäisyydestä, tästä keskipisteestä. Niin silloin tuon Newtonin gravitaatioteorian mukaan, joka on myös meidän nykyisen gravitaatioteorian, eli yleisen suhteellisuusteorian rajatapaus tässä tapauksessa, niin jos me otetaan toi nopeuden 4, se, että kuinka nopeasti tähti kiertää tässä, ja jaetaan se tällä etäisyydellä täältä keskustasta, niin se on yhtä suuri kuin Newtonin vakio jaettuna säteen 4 ja kerrottuna tämän säteen sisällä olevalla massalla. Sitten kun näitä havaintoja tehdään eri galakseista, niin huomataan, että tämä vasen puoli on isompi kuin tämä oikea puoli, kun tähän MR:ään, joka on siis kaikki massa, joka on säteen R sisällä, otetaan huomioon se aine, mitä näkyy. Toisin sanoen, siinä vaiheessa, kun näitä havaintoja on niin paljon, on niin tarkkoja, että niitä ei voi epäillä, niin on tasan 2 vaihtoehtoa. Joko on semmoista massaa, mitä ei nähdä, tai tämä yhtälö on väärin. Mitään muuta vaihtoehtoja ei ole. Ja se, että tämä yhtälö olisi väärin, tarkoittaa sitä, että yleinen suhteellisuusteoria on väärin. Ja tämä on yksi mahdollisuus, palataan siihen myöhemmin, mutta luultavammin on kysymys siitä, että on semmoista massaa, mitä ei nähdä. Eli tässä on sama ideana jälleen se, että mitä enemmän massaa täällä on, sitä nopeammin ne galaksit kiertää. Ja kun katsoo täällä myös meidän galaksissa niitä galaksia, jotka kiertää kaukana tuolta keskustasta, niin niiden liikkeitä ei mitenkään voi selittää pelkästään sen näkyväaineen avulla. Ja tämä yksi syy siihen, minkä takia ajatellaan, että kysymys on pimeästä aineesta, eikä siitä, että gravitaatio on toisenlainen kuin mitä on ajateltu. On se, että on monia erilaisia todistusaineiston palasia tästä pimeästä aineesta. Toisaalta tästä pimeästä aineesta se on havaittu ainoastaan gravitaation kautta. Se on havaittu sen kautta, että se vaikuttaa aineen liikkeeseen tai valon liikkeeseen. Ja näin ollen voisi ajatella, että okei, että ehkä jos vaan muutetaan gravitaatiolakia, niin saadaan kaikki oikein. Tässä on kuitenkin sellainen, että on monia useita havaintoja, jotka selittää tätä, jotka tämä pimeä aine selittää. Tämä on kertonut vuosikymmenten aikana. Ja näitä kaikkia havaintoja on hyvin vaikea saada oikein sitten, jos kysymyksessä gravitaatiolla on muutos. Puhutaan siitä ehkä vähän myöhemmin. Ensimmäinen askel oli se, että sen jälkeen kun nähtiin, että on tämmöistä ainetta, mitä ei nähdä, valon avulla ainoastaan havaitaan sen gravitaatiovaikutus semmoisen aineeseen, mikä me voidaan havaita, niin että voisiko se olla tavallisia hiukkasia. Ja sitten 70-luvun lopulta, 80-luvun alusta sitten tultiin siihen johtopäätökseen, että ei voi olla. Ja siihen, minkä takia se ei voi olla tavallista ainetta, on monia syitä, mutta yksi oli se, että jos tarkastellaan, mihin tähtitieteilijöitä päätyi, että ongelmana on se, että jos katsoo tätä kuvaa galaksista, niin tässä näkyy hyvin, hyvin selvästi se, että mihin tämä galaksi loppuu. Että ei tarvitse antaa niin kuin mitään erityistä määritelmää siihen, että mikä on se raja. Että jos annetaan tämä 10 eri ihmisille ja kysytään, että mihin se galaksi loppuu, niin näkee suhteellisen selvästi, että tässä tapahtuu valtava muutos siinä, että paljonko ainetta on tässä ja paljonko ainetta on tässä.
Et itse asiassa se, kun tullaan tälle galaksin reunalle, se näkyväaineen tiheys laskee eksponentiaalisesti, että sitä on hyvin, hyvin vähän enää. Mutta sitten kun tarkastellaan sitä vähän ainetta, mikä täällä on, ja katsotaan, miten se kiertää, niin se kiertonopeus antaa ymmärtää, että, se, että massaa olisi täällä vieläkin paljon. Ja sitten, jotta tämä voitaisiin selittää tavallisen aineen avulla, niin pitäisi olla joku sellainen tilanne, missä on jotain tämmöistä ainetta, mitä, joka ei johda valoa. Esimerkiksi voisi olla tämmöisiä massakeskittymiä, niin kuin Jupiter, tämmöisiä niin kuin epäonnistuneita tähtiä. Jupiter tai vähän isompi. Et jos Jupiter olisi ollut vähän isompi, niin sit se tiheys siellä keskustassa olisi niin iso, että ydinreaktiot olisi syttynyt. Mutta niin ei käynyt. Voisi ajatella, että voisi olla tämmöisiä, tästä voisi olla semmoisia tähtiä, jotka on palannut elämänsä loppuun, että ne ei enää hohda kirkkaasti. Sitten on hyvin vaikea selittää, että miksi ne on kaikki täällä, missä ei ole mitään muuta. Ja miksi niitä ei sitten ole täällä niin paljon. Ja sitten kun tutkittiin tätä, että miten galaksit kehittyy ja miten nämä tehdit kehittyy, niin huomattiin, että tämä on toivotonta. Täytyy olla jotain ainetta, joka ei ole tällaista tavallista. Myöhemmin tähän on tullut vielä vakuuttavia todistusaineiston palasia, mutta ensin mä haluan käsitellä näitä tällä eri tapoja, millä tämä pimeä aine on havaittu. Tai voi, jos ei pidä sitä täysin varmennettuna, niin voi sanoa, että eri tämmöisiä todistusaineiston palasia, jotka viestii pimeästä aineesta. Ja näitä on lukuisia, ehkä jotain 7 erilaista tai jotain, koska mä mainitsen tässä 3. Yksi on rakenteiden muodostuminen maailmankaikkeudessa, eli galaksien, galaksiryppejä ja niin edelleen. Sitten on gravitaatiolinssit, eli se, miten gravitaatio muuttaa valonkulkua. Ja sitten on kosmisen mikroautotaustan epätasaisuudet, ja selviää pian, mikä tämä kosminen mikroautotausta on ja mistä se on kysymys. Mutta ensimmäinen asia on tämä, mikä on yksinkertaisesti se, että jos ajattelee, miten galaksit muodostuu, miten galaksien isommat rakenteet muodostuu. Ne muodostuu siitä, että meillä on pieniä epätasaisuuksia, ja sitten ne romahtaa oman massansa gravitaation voiman vaikutuksesta. Ja nyt on ehkä selvää, että jos meillä on pelkästään tavallista ainetta, jolla on tietty massa, tai jos meillä on tavallista ainetta plus pimeä ainetta, jolloin se kokonaismassa on 5-kertainen, ne rakenteet muodostuu eri tavalla. Mitä isompi massa, niin sitä enemmän näitä rakenteet muodostuu. Sitä tehokkaampi tämä rakenteiden muodostumisprosessi on, sitä voimakkaammin tämä gravitaatio vetää ainetta puoleensa. Joten se maailmankaikkeuden rakenteet näyttäisi hyvin erilaiselta silloin, jos siinä olisi pimeä ainetta tai jos mukana on pimeätä ainetta tai jos mukana on tavallista ainetta. On tässä pieni tällainen animaatio. Tässä näkyy maailmankaikkeuden ikä. Ehkä mä itse asiassa aloitan selittämällä, mitä tässä on. Laitan sitten vasta päälle. Tuossa on maailmankaikkeuden ikä miljardeissa vuosissa, eli tämä alkaa, kun maailmankaikkeus on 50 miljoonaa vuotta vanha. Tuolla näkyy se, kuinka paljon maailmankaikkeus on laajentunut. Toi on se, että kuinka suurella tekijällä maailmankaikkeus, jos lisää tuohon tekijä ykkösen, niin saa tietää, että kuinka paljon maailmankaikkeus on venynyt tästä ajasta lähtien. Eli silloin, kun tullaan kohtaan 0, niin ollaan nykyhetkessä. Ja tämä alkaa siis silloin, kun maailmankaikkeuden kaikki pituudet oli noin 50 kertaa pienempiä, maailmankaikkeus on siis laajenee ajan myötä. Ja tässä, mitä tässä on kuvattu? Tässä kamera vähän pyörii samalla, kun aika menee eteenpäin. Ja tämä on siis tällainen simulaatio, missä on siis laitettu tietokoneeseen tämmöinen alkutilanne, missä on tämmöinen aineen jakauma, missä siinä kirkkaammat alueet on semmoisia, missä on vähän enemmän ainetta, ja nämä tummemmat alueet on semmoisia, missä on vähän vähemmän ainetta. Ja varhaisessa maailmankaikkeudessa nämä tiheysvaihtelut on hyvin pieniä, tähän aikaan ne on suunnilleen prosentin kokoisia. Ja tämä pituuskaala on semmoinen, että toi parsec on suunnilleen 3 valovuotta, eli tämä on, paljonkohan tämä nyt on, 1500 000 valovuotta, eli mitä sanoo, 1,5 miljoonaa valovuotta on tämä koko tässä. Jos tämä nyt haluaa ajatella, niin galaksin koko on niin suuruusluokkaa 10 kiloparsekkiä. Tästä kanssa vähän zoomataan sisään, huomaatte, että toi muuttuu. Mutta se, mitä tässä näkyy, on se, että ensi alkuun tuossa tämä kaasu on hyvin tasaista. Sitten näkee, että siellä muodostuu tämmöisiä kirkkaampia alueita, että gravitaatio
nämä massakeskittymät vetää toisiaan puoleensa, muodostuu tällaisia rihmastoja suhteellisen nopeasti, niin kuin maailmankaikkeus on 1 miljardi vuotta vanha, kosmologisella skaalalla siis nopeasti. Ja sitten näitä aine virtaa näitä rihmoja pitkin, nämä rihmat risteää. Huomaatte, että tässä esimerkiksi voi seurata, että täällä on massakeskittymä, joka lentää tuosta, se lentää ohi, sitten se palaa tuonne, ja sitten lopulta nämä massakeskittymät sulautuu toisiinsa, ja tuonne keskelle muodostuu tuommoinen ellipsoidimainen, ei ihan pyöreä, massakeskittymä, joka sitten kerää itseensä tätä massaa. Ja huomaa, että ennen kuin maailmankaikkeus on 5 miljardia vuotta vanha, niin tämä on suunnilleen fiksattu, että miltä tämä näyttää. Että siinä on tämmöinen, nyt tämä pysyy suhteellisen stabiilina. Siinä on jotain satelliitteja, joita sitten se joskus ottaa itseensä, mutta muuten tämä rakenne säilyy suhteellisen samana. Tämä simulaatio on tehty siten, että tämä kuvaa linnunradan kaltaisen galaksin muodostumista. Ja yksi, mikä tästä näkee, on se, että tässä maailmankaikkeus nykyään on 14 miljardia vuotta vanha. Simulaation tämä versio loppuu vähän ennen nykypäivää, mutta jos menisi nykypäivää asti, niin se näyttäisi suunnilleen samalta. Tämä tilanne jatkuu samanlaisena. Ja se, mitä tässä on siis kuvattu, on se, että missä on enemmän massaa. Tätä siis ei ole kuvattu sitä, että kuinka paljon valoa tulee, vaan kirkkaammat alueet ovat tiheämpiä. Ja tässä näkyy, että muodostuu tämmöinen keskustihentymä, joka on tämmöinen ellipsoidaalinen, ja sitten on suuri määrä näitä satelliitteja. Ja se, jos tämä on 500 kiloparsekkia ja se näkyvän galaksin koko on suunnilleen tollainen, että se näkyvä galaksi, se mikä koostuu näkyvästä aineesta, on tuon kokoinen. Ja se pimeän aineen kehä, semmoinen pimeän aineen pallo tai pimeän aineen ellipsi, joka on siinä ympärillä, on paljon paljon isompi. Ja syynä siihen, minkä takia ne tähtien kiertonopeudet on isompia, että tähtien kiertonopeudeksi ei vaikuta ainoastaan se näkyvä aineen massa, mikä on täällä, vaan kaikki se massa, mikä on tässä ympärillä. Että et galaksi on tämmöinen pieni hohtava asia tämmöisessä isossa pimeässä pallossa. Ja tämä galaksien muodostuminen tapahtuisi täysin eri tavalla, jos siinä olisi pelkästään, paitsi että ne tähdet kiertäisivät galakseissa eri tavalla, niin tämä galaksien muodostuminen kävisi myös täysin eri tavalla, jos olisi pelkästään näkyvää ainetta. Tässä oli siis 500 kiloparsekkia tämä skaala. Tässä on simulaatio, jossa on isompi skaala. Tämä ei ole Tämä on kolmiulotteinen simulaatio, niin kuin se toinenkin tietysti, mutta tässä on vain ollut kaksiulotteinen siivu, että tämä olisi helpompi visualisoida. Ja tämä lähtee pikkasen myöhemmästä ajasta, mutta tämäkin lähtee ajasta ennen kuin maailmankaikkeus 1 miljardi vuotta vanha ja menee nykypäivään. Ja tämä skaala on isompi, että tässä on, unohtakaa tuo tekijä H, tämä on suunnilleen 50 megaparsekkia, viimeksi oli 500 kiloparsekkia, eli tämä on niin kuin 100 kertaa pidempi nyt tämä viiva kuin ennen. Ja tähän aikaan, kun tämä lähtee, niin nämä tiheysvaihtelut on prosentin kokoisia. Ja yksi, mikä tässä näkee, kun katsoo tällä tavalla, on se, että miltä nämä kirkkaammat alueet näyttää ja miltä nämä tummemmat alueet näyttää, on suunnilleen samanlainen. Että jos tästä kuvassa ottaisi negatiivin, niin se näyttäisi suunnilleen samalta. Että varhaisessa maailmankaikkeudessa on toisia alueet, missä vähän enemmän ainetta, toisia alueet, missä vähän vähemmän ainetta. Ja sitten, kun laitetaan aika päälle, niin tässä nämä tiheät alueet kerää tätä massaa puoleensa, syntyy tällaisia rihmoja, aine virtaa näitä rihmoja pitkin, syntyy tämmöisiä alitiheitä onkaloita ja sitten muodostuu tämmöisiä hyvin selkeitä rihmoja ja rihmojen risteymiä. Ja nyt ei ole mitään epäilystä siitä, vaikuttaa negatiivin tästä kuvasta, että missä on ylitiheät alueet ja missä on alitiheät alueet. Ja se, että jälleen miten nämä, jos tässä on galaksi, jos galaksiryppäitä, ne galaksit ja galaksiryppäät, ne on tämmöisinä rihmoina. Ja sitten seinäminä, tässä kaksulotteessa kuvassa on vaikea erottaa, mitkä on rihmoja ja mitkä on seinämiä.
seinämä on siis tämmöinen kaksulotteinen rakenne. Ja suurin osa tilavuudesta on hyvin tyhjää tällaisissa onkaloissa. Ja tätä rakennetta kutsutaan nimellä kosminen verkko. Siinä on tämmöisiä yksittäisiä rihmoja ja sitten seiniä ja sitten tämmöisiä tihentymiä. Ja tämä on simulaatio, mutta näitä galaksien jakoa on myös havainnoitu, että miljoonien galaksien paikat ja ominaisuudet on mitattu. Ja voidaan katsoa, miten ne jakautuvat avaruudessa ja verrata sitä sitten siihen, että mitä nämä simulaatiot ennustavat. Näissä simulaatioissa siis lähdetään just alkutilanteesta, missä on tämä pieniä tiheysvaihteluita. Sitten käännetään aika päälle, että maailmankaikkeus laajenee. Katsotaan, miten gravitaatio sitten muodostaa näitä rakenteita. Tässä kuvassa siis zoomataan koko ajan muuten sisäänpäin. Koska tämä maailmankaikkeus laajentuu tämän simulaation aikana tekijälle 21. Ja muuten pitäisi aloittaa tämmöistä hyvin pienestä laatikosta. Joo. Nämä simulaatiot on siis semmoisia, että niihin pitää siis ne ei mitään havaintoa, että niihin laitetaan semmoinen tietty malli siitä, miten maailmankaikkeus laajenee. Ja sitten ne kertoo, että millaisia rakenteita syntyy. Ja niistä simulaatioista voi tietysti laskea eteenpäin, mitä tapahtuu, mutta se riippuu siitä, minkä mallin sinne laittaa sisälle. Ja tällä hetkellä meillä ei ole täyttä ymmärrystä siitä, että taas kokonaan tosi puheen aihe, mutta meillä ei ole täyttä ymmärrystä siitä, että minkä takia maailmankaikkeus on laajentunut muutaman viimeisen miljardin vuoden aikana sillä tavalla kuin se on, joten me ei tiedetä, joten näin olemme myöskään luottavasti voida sanoa, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Mutta yksi sellainen mahdollisuus on se, että tämä laajeneminen jatkuu samalla tavalla ja sillä muodostuu aina isompia rakenteita. Ja sitten toinen on se, että jos maailmankaikkeus laajenee tarpeeksi nopeasti, niin silloin näitä rakenteiden muodostuminen pysähtyy ja sitten ei muodostu enää yhtään isompia rakenteita kuin mitä on nyt. Ja sitten lopulta ne muut rakenteet niin häipyy meidän näkyvistä, kun maailmankaikkeus laajenee. Mutta sitä ei tiedetä. Tässä on kuva aikoinaan isoimmasta simulaatiosta, millennium-simulaatiosta, joka ei siis valmistunut vuodeksi 2000, en tiedä miksi nämä on tosille tämän nimen, jossa oli suunnilleen 10 miljardia hiukkasta. Jokainen hiukkanen on siis tämmöinen kääpiögalaksin kokoinen, että meidän galaksissa olisi ehkä 100 tai 1000 tämmöistä hiukkasta. Sitten otetaan tämmöinen iso laatikko, ja tässä on skaala taas isompi, että on 1 gigaparsekki, eli siis tämä on suunnilleen 3 miljardia valovuotta, ja näkyvä maailmankaikkeuden koko on siis niin kuin muutama gigaparsekki, että tässä on suhteellisen kattava otos siitä. Ja tämä on, kun tässä on, kuvataan vain nykypäivää, että aika ei liiku tässä, siinä tästä zoomataan sisäänpäin. Eli tarkastellaan, että isolla skaalalla tämä on kosminen verkko, niin kaikki alueet näyttää suunnilleen samalta. Sitten kun me zoomataan sisäänpäin, niin nähdään, että on näitä rakenteita, on näitä rihmoja. Ja jos aika olisi päällä, niin nähtäisiin, miten aine virtaa näitä rihmoja pitkin ja miten nämä rihmat kehittyy. Nähdään, että nämä rihmat risteää, ja tuossa on samanlainen superrypäs, mikä nähtiin aikaisemmin. Ja nähdään, että pienellä skaalalla tämä maailmankaikkeus on maailmankaikkeudessa on paljon tällaisia rakenteita, ja nähdään sama, mikä nähtiin sen galaksin kohdalla, että tässä on keskusta, ja sitten siellä on paljon tällaisia satelliitteja. Eli siis jos ottaisi tämän kuvan ja kuvan siitä galaksin keskustasta, niin näyttäisi aika samanlaisilta, vaikka tämä skaala tässä on 100 kertaa isompi. Mutta ne itse ei näytä täysin samalta, että jos antaa asiantuntijalle kuvan, missä näkyy tuommoinen galaksirypäs tai galaksi, niin siitä pystyy kyllä sanoa kumpi on kumpi. Että se miten ne, kuinka paljon satelliitteja on ja minkä kokoisia ne on, niin se on hieman erilainen. Ja näkyy, että jos katsotaan isolla skaalalla, niin maailmankaikkeus näyttää samalta kaikkialla. Ja se, että miten nämä rihmat on muodostunut ja millainen rakenne tämä on, niin se riippuu siitä, että miten maailmankaikkeus laajenee ja millaista ainetta siinä on. Ja on syytä muuten korostaa, että nämä elokuvat ei ole siis mitään taiteilijan kuvitelmia, vaan nämä laskun tuloksia. Kysymys. Jos zoomaisi taaksepäin, niin päätyisikö joskus 2-vuotiaiden pinnalle? Siis zoomaisi niin kuin aina vaan kauemmas ja kauemmas, niin
tulisiko joskus kaksulotteinen pinta-aine? Ei. Ei. Siis tämä on siis kolmiulotteinen simulaatio, tästä valittu kaksulotteinen siivu. Mutta siis ulottuvuuksien lukumäärällä ei ole asiankaan mitään. Tai siis sillä, no siis on sinänsä, että tässä on kolme ulottuvuutta, mutta siis kahdella ulottuvuudella ei ole asiankaan mitään muuta tekemistä, muuta kuin se, että on vaikea näyttää kolmiulotteisia simulaatioita. Niin, mutta onko teoriassa mahdollista, että neliulotteinen aika-avaruus päätyy jossain kaksulotteiselle pinnalle oikein? Eli siis niin kuin nuppineula periaatteessa, että kun tarpeeksi tuumataan ulospäin, niin päätetään ulottuvuksi nuppineulan pinnalle. Mä ymmärrän kysymyksen. Maailmankaikkeus ei ole upotettu mihinkään korkeampaan avaruuteen. Mutta jos olisi, niin silloin päädyttäisiin korkeampi ulotteiseen avaruuteen, eikä pienempi ulotteiseen. Mutta silloin pitäisi liikkua eri suuntaan. Siis tämä on liikettä avaruudessa. Pitäisi liikkua eri suuntaan kuin mitä siellä avaruudessa liikutaan. Mutta ei mennä tähän. Ja siis tämä on laskun tulos, jota voidaan, jos laitetaan vähän erilaista ainetta tai erilainen laajenemishistoria maailmankaikkeudessa, niin saadaan erilaiset rihmat. Sitten voidaan verrata siihen siitä, mitä näkyy taivaalla. Tuosta voisi puhua paljonkin. Mä haluan mainita eri asian, joka on tämmöinen yksi hyvin visuaalisesti selvä esimerkki osoitus tästä pimeästä aineesta, joka on niin sanottu gravitaatiolinssit. Jos on tällainen, kysymys on siis siitä, että suhteellisuusteoriassa toi gravitaatio vaikuttaa myös valonkulkuun. Sen takia, että itse asiassa se kaareuttaa avaruutta ja valo niin kuin ainakin liikkuu avaruudessa. Ja sen takia se vaikuttaa siihen, että miten valo liikkuu. Ja gravitaatiolinssin idea on hyvin yksinkertainen. Ajatellaan, että jos meillä olisi tähti täällä, me katsotaan sitä täällä, niin jos tässä olisi tyhjä avaruus välissä, niin me nähtäisiin tämä tähti yhdessä kohtaa taivaalla. Nyt jos tässä on joku massakeskittymä, näin, niin se tähden valo, joka olisikin mennyt meistä ohi tuonne, jos tähti säteilee kaikkeen suuntiin, niin se, tämä gravitaatiokeskittymä taivuttaa oikein sitä niin, että se osuu meidän silmään. Niin jos ajattelee tätä kolmessa ulottuvuudessa, niin jos tämä on pallosymmetrinen, niin me ei nähdä sitä tähteä yhdessä paikassa, vaan me nähdään tämmöinen kehä. Sitten me nähdään näin, ja me nähdään se tähden valo tulee tuollaisesta kehästä. Ja käytännössä ne kappaleet, jotka on meidän ja jonkun tähden tai ne, mitä katsotaan, ei ole tähtiä, ne on paljon kirkkaampia kohteita, kauempana miljardia valovuosien päässä, josta tämä efekti näkee. Niin ne nyt ei ole täysin pallosymmetrisiä, jolloinkaan ei synny täysin tämmöistä täysin kehää, vaan syntyy sen sijaan jotain tämmöisiä kaaria, jotka on vähän niin kuin kehämäisiä. Ja sitten näiden kaarien lukumäärästä, asemasta ja kirkkaudesta ja muodosta voidaan päätellä se, että miten tämä massa on jakautunut tässä. Ja tässä on kuva galaksiryppäästä Abel 2218. Jossa tuolla näkyy taustakohde, ja sitten se valo on, tai tuossa näkyy se gravitaatiolinssi, taustakohdetta ei näy, ja se taustakohteen valo on nyt sitten jakautunut tämmöisiksi kaariksi tähän ympärille. Ja sitten kun katsotaan näitä kaaria, niin tiedetään, että paljonko massaa tässä pitää olla välissä, kuinka massiivinen tämä linssi on, mitä massiivisempi sitä enemmän taittaa valoa, ja ja nähdään, että sitä massaa on enemmän kuin se, mitä tässä välissä näkyy. Mahdollisesti vakuuttavin osoitus tai todistusaineiston pala pimeälle aineelle on kuitenkin kosminen mikroautotausta, joka myös vakuuttavasti selittää, että minkä takia tämä pimeä aine ei voi olla vaan semmoista ainetta, joka ei vaan hohda tarpeeksi, että me ei nähdä sitä. Tämä on Planck-satelliitin kuva kosmisesta mikroaaltotaustasta. Eli tässä on, jos katsoisi taivaalle ja näkisi mikroaaltoja, mitä me ei pystytä näkemään, koska niillä aallonpituus on niin paljon pienempi kuin meidän silmän näiden näkösolujen etäisyydet.
Niin taivas näyttäisi itse asiassa jokseenkin samanlaiselta kaikissa suunnissa. Tasaiselta, sitten jos katsoisi tarkemmin, näkee, että se on tuhannesosan kirkkaampi tuolla kuin täällä, koska me liikutaan. Tämä tuu meidän liikkeestä, tämä efekti. Sitten jos poistaa tämän ja poistaa myös sen mikroaaltosäteilyä, mitä galaksista tulee, erilaisista lähteistä, niin taivas näyttää tältä. Tässä on siis taivas, taivaan kartta esimerkiksi koordinaateissa, missä tuo galaksin taso olisi tässä. Ja tässä nyt nämä kirkkaammat kohdat on semmoisia, jotka on vähän kuumempia, ja nämä tummemmat kohdat on kylmempiä. Eli siis täältä tulee enemmän mikroaaltoja kuin täältä. Ja tämä kosminen mikroaaltotausta on kosmologian yksi tärkeimpiä asioita, ja myös keskeinen todistusaineiston pala, keskeinen havainto pimeästä aineesta. Sen takia, että tämä kosminen mikroaaltotausta kertoo, miltä maailmankaikkeus näytti 13 miljardia vuotta sitten. Ja tässä on ehkä vähän maailmankaikkeuden historiaa tähän taustaksi. Jos katsoo maailmankaikkeus laajenee. Ja tarkoittaa, että maailmankaikkeuden tiheys laskee. Sama määrä ainetta, mutta tilavuutta on enemmän. Eli varhaisessa menneisyydessä tiheys on ollut isompi. Sitten kun mennään hyvin varhaisiin aikoihin, niin se tiheys kasvaa hyvin suureksi. Ja lämpötila myös kasvaa, mitä tiheämpää se aine on. Ja jos mennään hyvin varhaisessa maailmankaikkeudessa, lämpötila on niin iso, että ei ole olemassa mitään, ei voi olla atomeita. On vain irrallisia atomiytimiä ja elektroneja. Jos ne yrittää yhtyä, niin sitten se lämpötila on niin iso, että ne hajoaa. Ja tämä on vähän saman tilanne kuin auringossa. Auringon sisällä ei ole mitään atomeja. Siellä on vain elektroneja ja atomiytimiä, se lämpötila on niin iso, että atomit hajoaisi heti. Kun maailmankaikkeus laajenee, maailmankaikkeus jäähtyy. Sitten kun maailmankaikkeus on noin 380 000 vuotta vanha, se on jäähtynyt niin paljon, että nämä elektronit ja atomiytimet pystyvät yhdistymään, atomit muodostuu. Ja tätä ennen, kun se maailmankaikkeus, kun ne atomit ja elektronit ja atomiytimet on ollut erillään, niin valo ei ole päässyt vapaasti liikkumaan. Vaan se on poukkoillut ympärinsä sen takia, että mainitsin jo, että valo, sen takia, minkä takia me nähdään mitään, on se, että valo poukkoilee sähkövarauksesta. Me pystytään näkemään kohtuullisesti tässä huoneessa, koska tämä ilma on niin harvaa, mutta sitä ilmaa pakkaa hyvin tiheeksi. Jos tässä olisi vapaita sähkövarauksia, niin valo poukkoilissa me ei pystyttäisi näkemään mitään. Samasta syystä, minkä takia me nähdään auringon sisustoa. Sen takia, että siellä on näitä vapaita sähkövarauksia ja valolta kestää kymmeniä tuhansia vuosia matkata auringon keskustasta pinnalle, kun se kulkee siksakkia siellä. Ja varhaisessa maailmankaikkeudessa tämä valo ja aine, tämä valo kimpoilee tästä aineesta, kunnes atomit muodostuu. Atomeissa on yhtä paljon plusvarauksia ja miinusvarauksia, ne on sähköisesti neutraaleja. Ne ei enää välitä tästä, valo ei välitä niistä, vaan pääsee vapaasti matkaan. Eli tämä valo on sidottu tähän aineeseen, kunnes maailmankaikkeus on 380 000 vuotta vanha, sitten se irtoaa siitä ja matkaa lähes koko maailmankaikkeuden loppuhistoriaan vapaasti. Siis todennäköisesti se, että valo törmää niin kuin johonkin planeettaan tai mihin tämmöiseen myöhemmin on hyvin hyvin pieni, avaruus on varsin tyhjä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt kun me katsotaan tätä valoa nyt, silloin se oli suunnilleen näkyvää aallonpituutta, nyt se on venynyt tekijällä, sen aallonpituus on kasvanut tekijällä 1090, koska tämän tapahtuman jälkeen maailmankaikkeus on laajentunut 1090-kertaiseksi, niin nyt se on mikroaaltoja. Mutta kun me katsotaan tätä mikroaaltotaustaa, niin se on kirjaimellisesti valokuva ajalta, jolloin maailmankaikkeus oli 13 miljardia vuotta vanha. Samalla tavalla, kun me katsotaan taivaalla aurinkoa, niin me nähdään, miltä auringon pinta näytti 8 minuuttia sitten, jolloin meidän silmiin nyt saapuva valo irtosi siitä. Niin kun me katsotaan kosmista mikroaaltotaustaa, me nähdään, miltä maailmankaikkeus näytti 13 miljardia vuotta sitten, kun tämä valo irtosi aineesta. Ja yksi sellainen kysymys, mikä voi tulla, kun mä näytin niitä simulaatioita, että mistä tiedetään, mikä se lähtökohta on. Mä sanoin, että okei, että se millaisia galakseja esimerkiksi muodostuu, tai miten galaksit muodostuu, riippuu siitä, että miten maailmankaikkeus laajenee ja paljonko se ainetta on. Eikö se riippu siitä, mikä se lähtökohta on? Mutta tästä tiedetään, mikä oli maailmankaikkeuden alkutilanne. Ja tästä voidaan myös katsoa se, että millaisia nämä valon epätasaisuudet on, riippuu tästä pimeästä aineesta. Ja yksi dramaattinen osoitus on se,
että tätä ennen valo ja aine oli tiukasti kytköksissä toisiinsa, koska valo poukkoili oli aineesta, joten se, ja jos tämmöinen ylitiheä alue yritti romahtaa gravitaationsa vaikutuksesta, niin se veti tätä valoa mukanaan, ja sitten se valon paine esti tämän romahtamisen, ja sitten se alue lähti taas laajenemaan. Samaan tapaan kuin aurinko ei romahda. Sen takia, että auringon ytimessä syntyy fotoneita, syntyy valoa, ja se valon paine pitää auringon kasassa. Ja tällöin se rakenteiden muodostuminen ja tämä kosminen mikroaltataustan muodostuminen on myös lähtölaukaus rakenteiden muodostumiselle. Sen takia vasta tämän jälkeen, kun se aine, ja aine vapautuu tästä valon ikeestä tai toisinpäin, ne pääsee erilleen, niin tämän jälkeen se, ne aineen ylitiheät alueet, niin niiden massa voi aiheuttaa sen, että ne kerääntyy, ne lähtee kerääntymään kohti toisiaan ja ylitiheydet kasvaa. Ja voi osoittaa kuitenkin, että se, ne ylitiheydet voi kasvaa suunnilleen korkeintaan niin isolla tekijällä kuin mitä maailmankaikkeus on laajentunut, eli suunnilleen tekijällä 1000, mutta nämä tiheysvaihtelut tässä vaan 100 000 osan kokoisia, eli nykypäivään asti, jos katsoo tätä, niin ne tavallisen aineen tiheysvaihtelut olisi ehtinyt kasvaa vaan siihen, että ne olisi 100 000 osan kokoisia, joten ei olisi mitään galakseja. Ei olisi mitään tämmöisiä rakenteita, missä on suuria tiheysvaihteluita. Niin kuin mä mainitsin, että galaksin tiheysvaihtelu, galaksin tiheys verrattuna keskitiheyteen on 1 000 000. Ja pimeä aine ratkaisee tämän ongelman, koska pimeä aine ei välitä tästä valosta. Joten pimeän aineen tiheysvaihtelut on kasvanut jo ennen tätä, jo ennen koko ajan. Sitten siinä vaiheessa, kun näkyväaine irtoaa valosta, niin se pimeä aine on jo muodostanut tämmöisiä kasaumia. Ja se näkyvä aine putoaa niihin kasaumiin, se putoaa näihin potentiaalikuoppiin. Että se pimeä aine määrittää sen, minne tulee tämmöisiä tihentymiä, minne syntyy galakseja. Ja pimeä aine määrittää koko tämän kosmisen rakenteen luurangon, johon sitten tämä näkyvä aine menee mukaan. Mä en tiedä, onko tämä luurankon vertauskuva paras. Mä oon joskus käyttänyt sellaista vertauskuvaa, että se, vähän niin kuin jos katsoo pimeässä joulukuusta, niin se rakenteen määrittää se, itse kuusi ja se näkyväinen on vähän niin kuin joulukuusen valot siinä päällä, mistä näkee, että siinä on jotain. Ne galaksias on sama juttu, että ne on enimmäkseen pimeä, ne näkee sen takia, että siinä on jotain tähtiä. Mutta niiden tähtien osuus siitä massasta on pieni. Okei. Havainnot siis osoittaa, että jotain uutta tarvitaan. Eli niin kuin mä sanoin tästä, miten tähdet kiertää galaksias, että joko tämä yhtälö, joka kuvaa tätä tähtien kiertämistä, on väärin, tai on semmoista massaa, mitä ei nähdä. Ja luultavasti on semmoista massaa, että mitä me ei nähdä, koska tämä toinen mahdollisuus on se, että tämä gravitaatiolaki, mitä käytettiin, olisi väärin. Eli tämä yleinen suhteellisuusteoria ei päde galaksien ja kosmologian mittakaavassa. Ja tässä on semmoinen ongelma, mitä mä sanoisin, semmoinen tunnettu fyysikko Richard Feynman, jota fyysikot mielellään siteeraa, kun on sanonut, että tämä on helppo sanoa, että aukkojen tekeminen on helppoa, mutta niiden paikkaaminen on vaikeampaa. Pätee tietysti muuhunkin kuin fysiikkaan. Mutta että on helppo sanoa, että mitä jos gravitaatiologi onkin toisenlainen, mutta sitten kun pitää sanoa millainen se on, niin se ei ole niin yksinkertaista. Ja on erittäin vaikeaa rakentaa mitään semmoista gravitaatiolakia, joka olisi sopusuunnassa kaikkien näiden havaintojen kanssa ilman pimeätä ainetta. Et siihen pitää säätää erikseen gravitaatiolinssit ja erikseen, miten galaksit kiertää ja näin. Itse asiassa siltikään nämä kaikki havainnot ei tule oikein. Ja toistaiseksi kosmologit on yleensä ottaen sitä mieltä, että pimeä aine olemassaoloa pidetään jokseenkin varmennettuna, mutta ehkä sitä voi vielä järkevästi epäillä. Tämmöisiä ajatuksia, että mitä jos gravitaatiologi onkin toisenlainen, niitä ehdotetaan koko ajan. Jos tämä pimeä aine hiukkasen havaitsisi jollain muulla tavalla kuin gravitaatiolla, niin sitten tämä pimeä aineen epäileminen olisi järkevän epäilyn ulkopuolella. Ja on niin kuin mä sanoin, että pimeä aine on fysiikan kannalta hyvin yksinkertainen juttu. On hyvin helppo sanoa vaan, että on olemassa joku uusi alkeishiukkanen, jolla ei ole sähkövarausta, joka vuoro vaikuttaa myös heikosti itsensä kanssa. Ja sitten sen pitää olla myös sellainen, että se elää kauan, eli se on pitkä elinikä, ainakin yhtä pitkä kuin maailmankaikkeuden ikä, koska muuten niitä ei olisi enää täällä. Ja näitä on sitten erilaisia tapoja havaita. Nämä on siis koko ajan tämmöisiä kokeita, jotka etsii tätä pimeää ainetta.
josta yksi on tämä, että tämmöinen suora havainto, joka ideana on se, että vaikka tämä pimeinen vuorovaikuttaa hyvin heikosti aineen kanssa, niin se vuorovaikutus ei ole olematon. Ja on tämmöisiä havaintoja, missä otetaan laboratorio, jossa laitetaan jonnekin kaivokseen, missä on maan alle, missä ollaan eristetty ja muusta. Laitetaan sinne joku kristalli, joka on hyvin puhdas, että tiedetään tarkkaan millainen se on. Ja sitten odotetaan, että se läpi kulkee koko ajan pimeätä ainetta. Ja joskus joku näistä pimeinen hiukkasista tönäsee yhtä niistä kristalli- ja atomien ytimistä. Ja sitten se näkyy, että se kristalli värähtelee vähän ja siitä tulee vähän valoa. Ja sitten vaan odotetaan. Ja useita tämmöisiä kokeita on, jotka etsii pimeätä ainetta. Toistaiseksi mitään ei ole kiistatta löytynyt, vaikka jotkut väittääkin, että niillä on signaaleja, mutta sitä ei ole, tai että ne on löytänyt pimeätä ainetta, mutta sitä muuten ei ole, sitä ei ole yleisesti hyväksytty. Toinen vaihtoehto on se, että tämä pimeä aine jossain useimmissa pimeäaineen malleissa, että se on yhtä paljon pimeää ainetta ja pimeää antiainetta. Eli se on hiukkasia ja antihiukkasia, ja sitten kun ne kohtaa, ne annihiloituu, syntyy valoa. Ja se, minkä takia kaikki pimeä aine ei ole annihiloitunut, on se, että tiheys on aika pieni. Että, mutta sitten jos katsoo tämmöisiin kohtiin, missä on hyvin paljon sitä pimeää ainetta, niin kuin galaksin keskustaan tai kääpiögalakseihin linnunradan ympärillä, niin saattaa nähdä tämmöisen hajaamissignaalin, että välillä pimeäinen hiukkasta törmää, ja sitten siitä tulee tietynlaista valoa. Ja näitäkin etsitään koko ajan. Tästä on joka vuosi tämmöisiä havaintoja, jotka saattaa viitata siihen, mutta toistaiseksi mitään vakuuttavaa ei ole näkynyt. Ja yksi vaihtoehto on myös se, että kiihdyttimissä, niin kuin CERNin Large Hadron Colliderissa, missä törmäytetään tavallisia hiukkasia toisiinsa, niin näissä tavallisissa hiukkasen törmäyksessä hiukkaskiihdyttimen toiminnassa otetaan kaksi hiukkasta, törmäytetään ne toisiin, sitten siinä syntyy paljon uusia hiukkasia. Ja yksi mahdollisuus on, että näissä törmäyksissä syntyy näitä pimeän aineen hiukkasia, jota siis siellä detektorissa ei pystytä näkemään, koska ne vuorovaikuttaa niin heikosti, mutta siinä voidaan havaita, että jotain puuttuu. Esimerkiksi se, että tiedetään paljon energiaa niillä hiukkasilla on, jotka menee sinne, voidaan näitä kaikkien ulosta olevia hiukkasta energiaa, nähdään, että jotain puuttuu. Kysymys, sanoit, että se törmäys voi tuottaa pimeän hiukkasia, mutta siis ei ole todisteita siitä, että se tuottaa. Se riippuu siitä, millaisia ne pimeän hiukkaset on. Kun sitä näitä, niin kuin mä sanoin, että näitä pimeän aineen, että tämä pimeä aine on tämmöinen, että niitä on helppo keksiä tämmöinen sopiva hiukkanen. Ja tämmöisiä erilaisia mahdollisia hiukkasia on siis niin kuin varmasti yli 100, ellei satoja, riippuvan siitä, mitkä laskee erilaisiksi, koska niissä voi olla pieniä variaatioita, että se on vähän tämmöinen ja vähän tuommoinen. Ja sitten se riippuu siitä, että millainen se hiukkanen on, että miten se vuorovaikuttaa niiden protonien, että syntyykö tässä protonien törmäyksessä niitä vai ei. Että osa näistä pimeäaineen malleista on semmoisia, että näissä kiihdyttimessä nähtäisiin sitä pimeätä ainetta, ja sitten osa on semmoinen, että sitä ei nähdä. Että sitä koko pimeän aineen ideaa ei voi sulkea pois vaan sille, että kiihdyttimessä ei nähdä sitä. Onko se sama problematiikka kuin supersymmetriaan puuttuva todiste? Joo, on. Siinäkin, jos on supersymmetrian malli, että se nähtäisi kiihdyttimessä ja toisissa ei. Ja, okei. Okay. Ja tämä pimeä aine on siis melkein 100 vuotta vanha hypoteesi, ainakin jos haluaa ajatella sen, että on tämmöistä ainetta, että on tämmöistä ainetta, joka vaikuttaa gravitaation kautta, mutta jotain ei nähdä. Se, että se on uusia hiukkasia, niin se on niin kuin 70-luvulta. Ja luultavasti noin 80% aineista on pimeätä ainetta. Ja ainoa syy, minkä takia on luultavasti, on siis se, että tämä pimeä aine olemassaolo ei ole vielä ehkä järkevää päivä ulkopuolella. Ainoa vain, että ei ole, se on, pimeä aine on ollut tämmöinen hyvin onnistunut hypoteesi. Että selkeän, kun se on esitetty 70-luvulla, että on tämmöisiä hiukkasia, niin se on ennustanut hyvin onnistuneesti paljon näitä havaintoja, niin kuin näitä gravitaatiolinssihavaintoja, näitä kosmisen mikroaltataustan havaintoja ja muita tämmöisiä. Ja kukaan muu ei ole keksinyt mitään parempaa selitystä. Ja se, vaikka tätä ei voi pitää varmennettuna järkevää päivä tuolle puolelle, että pimeitä ainetta on olemassa, niin tiedeyhteisössä ei kuitenkaan keskustella pääse siitä, onko pimeitä ainetta olemassa, vaan siitä, millaista se on. Mikä hiukkanen se on. Ja tätä hiukkasta etsitään monin tavoin koko ajan, ja on mahdollista, että se löytyy lähivuosina. Toisaalta voi olla, että se pysyy kauan tavoittamattomissa, voi myös olla, että siitä ei koskaan saada suoraa havaintoa, koska se riippuu siitä, kuinka voimakkaasti se vuorovaikuttaa tavallisen aineen kanssa. Ja se voi olla, että se vuorovaikutus on niin heikko, että sitä ei koskaan suoraan nähdä. Voi olla, että jotkut jo tehdyistä havainnoista varmistuu merkeiksi tästä pimeästä aineesta.
Kiitos.